Terve ja tervetuloa Sprinttisuunnistamaan Tampereelle. Tässä heti alkuohjeet, miten voit itse käydä tekemään tämän saman treenin ennen kuin jatkat videon kattomista. Eli selaat vaan tuolla tämän videon kaupallisen yhteistyökumppanin omaps.ion kartalla Tampereelle ja sieltä sitten toi Tampere Sprintti Etelä, sopiva rata, sopiva mittakaava ja sitten voi valita tuolta itselleen sopivan toimitustavan, eli voi tulostaa itse kartan tai pyytää kotikuljetuksella tai käydä hakemassa pyrinnön toimistolta. Kiitos vielä omaps.iolle tämän videon tukemisesta ja mennään itse suoritukseen. Eli tämä on tosiaan syksyn SM-sprinttiä ajatellen tehty virallinen harjoitus ja ratamestarina taitaa olla Elias Kuukka, jos sen ihan väärässä on, niin kuin on siellä itse kisoissakin. Ykkösväliaika tommonen yksinkertainen, mutta toi lyhyt K-viitotus teki omat haasteensa siihen. Mutta kun ei ollut mitään reitin valintaa, niin se oli vaan, että löysi se lähön kartalta ja tajusi, että pakko mennä tuosta tietystä paikasta tie yli, niin se oli aika simppeli. Kakkoselle periaatteessa vähän oikea vasen valintaa, mutta oikeastaan ei ollut ehkä mitään järkeä lähteä tuonne portaisiin kiipeämään, niin oli aika selkeä itselle lähteä täältä oikealta kiertämään. Kävin tuossa samaan päivän aikana tekemässä nämä molemmat Tammelan treenit, eli pohjoisen ja etelä. Tein pohjoisen ensin, siitä tuli ihan järkyttävää pummimatskua, niin mä julkaisen sen ensin jäsenille tuossa varmaan ensi viikon aikana ja sitten lähempänä SM-sprinttiä kaikille. Ja sitten tämä eteläinen sen jälkeen. Molemmat treenit oli tarkoitus tehdä sellaista suunnilleen SM-sprintin karsintavauhtia, eli ihan reipasta, mutta ei kuitenkaan ihan täysiä. Kolmoselle oli ihan hyvä oivallus, että oikeastaan ei muualta voi mennä tie yli kuin tästä, mistä menin. Ja sitten huomasin, että tuoltahan pääsee aika lailla suoraan menemään rastille. Niin tässäkään ei ollut silleen kilpailukykyisiä reitinvalintoja ihan hirveästi. Mutta jos ei tätä optimivalintaa huomaa, niin tulee kyllä paljon takki. Neloselle katoi hyvissä ajoin, että tämä on ihan selkeä tuommoinen oikea vasen väli. Ja tuolta vasemmalta on selkeä reitti ja pystyy jatkaa rastilta suoraan. Tai olisi pystynyt, jos ei olisi ollut autoa tossa, niin se oli helppo valinta. Ja sitten tässä kävi vielä tuurilla silleen, että pystyy jatkaa tuohon seuraavallekin rastille suoraan, kun tulee täältä päin, mutta niin pitkälleen asioita yleensä kyllä aattele. No seuraavalle välillekin oli reitti selkeä hyvissä ajoin, kun siinä ei ollut mitään reitinvalintavaihtoehtoja oikeastaan, niin se oli selkeä. Ja vasta tässä videoeditoidessa huomasin, että tuossa oli tommonen aika hieno Ferrari tienvarressa ja juostessa ei huomannut yhtään ja nyt jälkikäteen katsottuna, niin jos olisi vähän mennyt mutka pitkäksi, niin olisin varmaan juossut siihen kylkeen. Että jos omistaja katsoo videoa, niin tuuri kävi. Meinas tulla lommot. No ei oikeasti. Mutta joo, kutoselle olikin sitten vähän pitempi väli, jossa oli hyödynnetty näitä pakollisia tienylityksiä aika hyvin. Katoin, että tonne rastille kannattaa varmaan lähestyä tuolta miten sitä nyt selittäisi. No reittiä, mistä tuun menemään myöhemmin. Ja alku oli 2 vaihtoehtoa, joko tämä oikea tai sitten tuolta vasemmalta tie yli. Ja ajattelin, että tämä oikea on vähän lyhyempi, niin lähdin sitten täältä. Eli rastille oli oikeastaan pakko tulla tuolta vasemmalta puolelta pihalle, tai ainakin omaa silmää se oli ainut järkevä vaihtoehto. Niin siitä sitten päättelin, että tälle kujalle kannattaa päätyä jossain vaiheessa. Tässä olikin sitten aika pitkää suoraa aikaa nostaa vähän askelta päkiälle ja miettiä tuolle seuraavalle välille reitin valintaa. Se oli oikeastaan aika haastava reitinvalintaväli, että siinä joutui käyttämään vähän sellaisia lapsena opittuja tekniikoita, että mä joskus aika nuorena opin semmoisen tekniikan, kun silloin oli aika paljon aikaa välillä tehdä noita reitinvalintoja, kun vauhtia oli niin vähän, että mä niinku oikeasti käytännössä
käytännössä lasken päässäni noi reitinvalintavaihtoehtojen pituudet sillä, että mä katon niin kuin silmämääräisesti mittaan, että paljonko se reitti poikkeaa sellaiselta suorakulmaiselta reitiltä. Vaikea selittää, mutta joo, tossa vähän käytin sellaista taktiikkaa. Niin ajattelin, että tämä vase on varmaan vähän lyhyempi ja nyt jälkikäteen mitattuna, niin olisiko se ollutkin 20 metriä lyhyempi. Ei tule tollaista tekniikkaa kyllä käytettyä nykyään juuri koskaan, koska se on aika hidasta ja sit huomannut, että semmoinen aika intuitiivinen reitinvalinta on yleensä ihan hyvä. Mutta tässä ei oikein intuitio sanonut yhtään mitään, niin mittaili sitten päässäni vaihtoehdot. Tässä oli aika vauhikasta pätkää, tällaista isoa tietä vaan ja leveitä suoria kulmia ja hyvin aikaa katsoa seuraavaakin väliä ja seuraavalle välille olikin aika äkkiä selvää, että lähde välin alun tuolta vasemmalta ja mietin sitten välin loppua myöhemmin. Tässä oli ehkä vähän tämmöinen puolilaiton leimaus, mutta ehkä toi olisi mennyt läpi kisassakin. En ole ihan varma, että onko siellä SM Sprintissä nyt touch-free-leimaus käytössä. Ainakin viime kesänä ne jotain sellaista ideaa väläytteli esikisoissa. En tiedä, onko tullut. Ei varmaan mitään ohjeita vielä sen suhteen. Kuitenkin vasta joskus syksyllä se kisa. Tossa sitten uuden Tammela stadionin reunalla oli aika hieno juosta, kun on niin hieno stadioni. Ja huomasin, että kun järjestyksen valvoja tuossa, että olisikohan joku pelipäivä. Olin kuitenkin jo etukäteen katsonut, että ainakaan Ilveksen miehillä ei ole peliä tänä päivänä, koska muuten olisin luonnollisesti käynyt katsomassa. Jälkikäteen katsottuna, niin Ilveksen naisilla olisi ollut peli. Mutta menin sitten illaksi kuitenkin kotiin katsoa FC Vaajakosken peliä ja turpahan siinä tuli. Joo, tää välin loppu oli tosissaan tämmönen, että katsoin sitä vielä tuossa stadionin vierellä juostessa ja ajattelin, että oikealta varmaan ihan hyvä. Toi seuraava väli oli kyllä tosi haastava siinä mielessä, että mä en ollut ihan varma vielä tässä kohtaa, että pääseekö ton tekoaida jälkeen jostain pujottelemaan vähän. Niin tossa oikeastaan melkein pysähyinkin ja varmisti, että ei sieltä pääse. Ja sitten oli taas tämmönen aika vaikea hahmottaa, että onko oikealta vai vasemmalta lyhyempi. Eli tuolta vasemmalta olisi pitänyt mennä tuohon vähän niin kuin tekoaidalle ja sieltä sitten pihojen läpi ja aika isosti ympäri. Ja mittasin nämä valinnat, niin taisi olla saman mittaiset suunnilleen. Eli varmasti tämä oikeinpuoleinen valinta oli nopeampi, koska saman mittainen ja oikeastaan vaan yksi tommonen terävä mutka. Tai 2 mutkaa, mutta niin. Ne tuli siinä kerralla, kun talon päätyä kiersi. Ja nyt kun oli jo ysille selvittänyt, että tuolta ei oikein mistään pääse läpi, niin tää olikin sitten helppo, että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin lähteä tänne oikealle taaksepäin. Ja sitten välin loppukin oli selkeä mennä tuolta vasemmalta, kun ei oikein ollut vaihtoehtoja. Tässä alkoi tämmöinen aika omasta mielestä mukava alue tätä treeniä, että oli tällaista aika intensiivistä periaatteessa, mutta sitten kuitenkin aika selkeätä. Tämmöisestä sprintistä kyllä tykkään, että jos on homma hallinnassa, niin pystyy juoksemaan kovaa, mutta jos ei ole, niin sitten ei todellakaan pääse kovaa. Ei mitään ylimääräisiä kikkailuhommia. 11 perus oikea vasen. Katoin, että varmaan aika saman mittaiset, niin jatketaan nyt tästä tänne päin, mihin oltiin menossakin. Ja sitten 12kin oli selkeä väli. Siihen oli hyvät ennakot tässä jo tiedossa, niin oli mukava sitten lähteä toteuttamaan.
Ton olisi periaatteessa voinut kiertää tuolta 16 kauttakin. En tiedä, olisiko jopa voinut olla vähän nopeampi, kuin olisi säästynyt vain yhdellä mutkalla, mutta no ainakin nyt kun tuossa oli toi autotiellä, niin olisi varmaan ollut 13 oikea vasen. Mutta jatkoi suoraan taas rastilta, kun noin lyhyt väli, että matkassa ei hirveitä eroja voi tulla. Niin siinä sitten korostuu se rastilta lähtösuunta. Pidemmillä väleillähän sitä ei kannata miettiä yhtään, kun ne matkaerot on niin isoja. No 14 vähän piti katsoa, että pääsisikö tuolta vasemmalta. Tuossa tuommoinen kuja menee tonne pihalle, mutta siinä onkin toi aita. Onneksi se aika äkkiä tajusi. No ei ole aina pahoja, kun on tommonen kuja, joka jatkuu aitaan. Jos katsotte joskus se Pohjoisen reenin videon, niin siinä on ainakin todisteita asiasta. 15 oikeastaan mietin yllättävän pitkääkin vasenta reitin valintaa, mutta nyt jälkikäteen ajateltuna, niin onhan tämä oikein niin kuin ihan selkeä valinta, että varmaan lyhyempikin ja huomattavasti suoraviivaisempi toteuttaa. Mutta sitten 16 mulle ei jotenkin ollut reitinvalinta ihan valmiina. Tein tässä ihan rastilla sitten vasta tosi hätäisen valinnan. Lähin tuolta oikealta. Mä olin jotenkin kuvittelin päässäni, että tuolta pystyisi oikaisemaan jotain parkkialuetta, mikä tuolla on eessä, mutta eihän sinne edes pääse, kun tuossa on toi muuri eessä. Niin olisi vaan pitänyt tukeutua tuohon vanhaan hyvään reittiin, mennä sieltä, mistä oli tullutkin. Nimittäin tämä oli joku yli 30 metriä pitempi varmaan, että lähemmäs 10 sekunnin virhe. Ärsyttää vieläkin tämä, että tähän mennessä oli muuten mennyt niin hyvin reitinvalinnat napsunut ja ollut aika sujuvaa menoa, niin sitten tämmöinen ihan niin kuin puhas huolimattomuusvirhe, koska jos mä olisin yhtään aiemmin reitinvalintaa alkanut miettimään, niin olisin kyllä tiennyt heti, että pitää lähteä vasemmalta. Se vaan jotenkin unohtui katsoa se valinta valmiiksi. 17 alun perin ajattelin, että menisin tuolta oikealta kokonaan ympäri, mutta sitten jotenkin kuitenkin päädyin tänne pihalle ja olihan tämä varmastikin pikkasen lyhyempi, kun pääsi nurmikkoa vähän oikoon. Ja siitä olikin sitten hyvä jatkaa vauhikkaasti tonne kohti 18. Tämä oli jo tuttua aluetta ja sekin auttoi siihen, että pystyi pitämään hommaa aika sujuvana. 19kin tarjottiin oikea vasen valintaa, mutta olin aika varma, että oikea on lyhyempi. Lähdin sitten oikealta. Tossa vähän mietin, että oikaisenko ihan suoraksi nurmikkoa pitkin mutkan, mutta ajattelin, että otetaan nyt pikkasen vielä pidempää asfalttia alle ja oikaisen vasta tästä sitten vähän myöhemmin. Oli autot vähän juoksulinjalla, niitä joutui kiertelemään, mutta ei se mitään. Tässäkin oli jotenkin vähän semmoinen fiilis, että pääsisikö tuolta oikaisee parkkipaikan läpi tuosta kulmasta, mutta kyllä mä olin se ihan oikein vissiin nähnyt, että ei sieltä pääse. Sitten viimeiselle rastillekin oli vielä pikkasen reitinvalintaa, ja tämäkin oli niin 50-50, että ajattelin vaan jatkaa suoraan. Oli kyllä todella hyvät treenit nämä, sekä pohjoinen että etelä, että jos yhtään SM-sprinttiä panostus kiinnostaa, niin suosittelen ottamaan sieltä omaps.iosta nämä kartat haltuun ja käymään vaikka päiväreissulla Tampereella niin kuin minä tein. Tästä vaan sitten loppuverkalla Tampella rantaa uimaan ja sitten kävin jossain ravintolassa syömässä hyvät riisit ja itämaiset kanat, niin oli kaiken kaikkiaan ihan hyvä reissu ja kiitos kun katsoitte videon ja nähdään seuraavassa. Moro!